I believe I can touch the sky. Hi, nice to meet you. Where's my head? Nature. I love nature. Being fair, you're not crouching low enough. No niin, F1 hönöt täällä näin ja joo. Eka jakso. Ketä meillä on tänään täällä paikalla? No täällä on Juuso Virtanen ja Joona Siikavirta. No niin. Kiva päästä. Aloitetaan ensimmäisestä aiheesta, joka on jääkiekko ja SM-liiga. SM-liiga. Eilen nähtiin aika tätä siis kuvataan lauantai aamulla, niin eilen nähtiin jotenkin sanottuja yllätyksiä ja ei niin yllätyksiä. Joo, ja toi Jukurit. Aloitetaan nyt siitä. 6-2. Niin. Onhan toi Jukurit on pelannut niin huippukautta tässä. Hifkilä on ollut vähän tommoista, niinku, miten se sanois, semmoista aika ailahtelevaa. Niin, just semmoista. Joo. Niin. Joo, on Mut tänään HIFK kopapelit jatkuu, niin on nyt seuraavaksi vuorossa Tappara. Tappara vastus. No tässä saattaa tulla kova peli, mutta 17.00 kiekko tippuu jäähän Tapparan Nokia-areenalla. Ja siellä on muita kovia pelejä tänään. Kärpät kohtaa Kaupan toistamiseen. Eivinen. Katsotaan kärppipelistä. Jope. No, Jope, mitäs se? Olihan toi eilen ihan täys farssi. No olihan se Kärpit eilen ihan aivan täys farssi. Joo. Siis kiinni tähän liigan sarjataulukkoon. Otetaan kiinni liigan sarjataulukkoon, mutta TPS Pelikans tänään myös kova matsi varmasti tulossa. Ja miten toi tulee päättyä? Pelikans voittaa 4-1. Pelikanssi oli alkukausi oli todella heikko. Oli, ne pyöritävät 10.11. Joo. Mä enkä sitä tässä Tepsi ottaa valmentajan vaihtoa, että miksi ne heitti sen Jussi ja Honkaan pois. Se sai työsopimuksen jostain. No se sai jostakin Junnusarjasta, mutta en mä nyt tiedä Tommi miettinen. Niin. Sarjataulukkoon, jos otetaan kiinni, niin Tepsi on tällä hetkellä ei oo edes pudotuspeleissä. Ei oo sarjaplayereissa edes.
farssi. On. Eikä säädittävää. Ässät 9. tällä hetkellä sääliplayereissa. Aika kova. Tai KK. KKhan sehän on... Eikö se ollut jos mä oikein muistan, se oli alkuperäinen kun... Se oli toisiksi viimeinen, jos mä oikein muistan. Niin oli. Joo. Sporttikin pelaa todella hyvää kautta. Tällä hetkellä ei oo kuin 5 pisteen päässä sääliplayerin paikasta. Se on 2 voittoa, niin se on siinä. 2 voittoa, mutta sitten pitäis on toivoa, että SKK pelaa ihan niinku... Niin. Mäntyjä ja KKkin on nyt 4 pelin 3 pisteen voittoputkessa. Otetaanko me tänään katsojakin selvennykseksi, että otetaan aina joka jaksossa joku joukkue, mihin keskitytään, niin otetaanko tänään sportti? Otetaan. Lähdetään katsomaan kokoonpanoa. Lähdetään niin Vaasan sähköareenalla pelaava Vaasan sportti. Tänään Ilvestä vastaan ei mitään mahdollisuuksia. Ei mitään mahdollisuutta. Siellä on 2 ottelun voittoputkia, sitten on 3 ottelun häviöputkia. Sitten se on tosi tämmöistä aivahtelepa. Tää sportin anteeksi, mä nyt otan vähän hyppää joukkueesta toiseen, mutta mä katson tätä HPK 12 ottelun tappiaputkea, niin siinä vähän tulee naurut naamalle. Joo. Saipakin ottaa koko HPK kiinni. No, Joo. 12 pistettä. Ehkä vähän enemmänkin. No, otetaan toi sportti nyt takaisin tuohon puheenaiheeksi. He hommas nyt, mikäs tänään he hommas eilen Tsekse Budejovikesta tämmösen pelaajan kuin Hans Martin. Riveiltä viime kaudella ja... 30-vuotias hyökkääjä. Joo. Portis pelannut... Aina pelannut jotain Tsekin alasarjoja. Silloin on tossa 2023, niin sillä oli kuitenkin 37,52 peliä. Ja se on Tsekin pääsarjassa. Se on hyvä. Se on tosi hyvä sportille, kun ajatellaan. Se on aika tärkeä pelaaja, että voi tehdä jotain tuolle sportin joukkueelle. Eikö toi Jens Lööke? Sehän on loukkaantunut nyt vissiin loppukautta. Joo, niin taitaa olla. Mitä sanotte tuon Atro Leppänen? Tuli Vestiksestä liigaa. 25-vuotias. 46 peliä 24 pistettä tehopinta. Että ei oo mitenkään huono. Niin verrattuna tähän, tässä on sportilla vielä 14 peliä pelaamatta. Se on viime kaudella Leppänen tehnyt Kiekko Espoossa 61 ottelun 63 pistettä. Jumalauta. Se tulee ottaa kyllä aika kovat. Sportilla kotipelejä, he taitaa olla, näin kun mä nopeasti katson, niin heillä on 3 vieraspeliä enää. Ja loput kotipelejä. Loput kotipelejä. Viimeinen peli Ässiä vastaan. Toi saattaa ratkaista paljon. Sitten siellä on KK:ta vastaan tossa. Siinä on paineet. Siinä on niinku, siinä mitataan, että kuka pystyy. Niinku. Otetaanko toi sportin maalivahtiosa? No otetaan. Se ei oo kaunista peltavaa. Niin. No ei. Suomalainen numero 60 Rasmus Reijola, 31 vuotta, 12 peliä pelattu. 87,03 torjuntaprosenttia, 2,90 päästettyä maalia ottelua kohti. Se on aika heikko ja sitten... Svoboda on pelannut käytössä koko kauden. Niin. 90,3 torjuntaprosenttia.
Joo. Ja 2,42 päästä. Sportti oli kuitenkin vähän aikaa sitten vähän niin kuin todella huono se seura. Et he oli viimeisiä koko ajan. Et Sportti vaan kuitenkin esim. Kärppiäkin vastaan 1 voitto. 3-2 kotivoitto. Niin jumaleissa. Siis sieltä Sportti on ollut vähän semmonen, se on voinut yllättää sieltä. Siellä se on voittanut Tapparan. Se on se on voittanut Ilveksen 2-0. Ihan vasta muuten. Se on voittanut Pelikansin. Se on voittanut Jukurit. Mitä Siis toi jengi, niin se hävisi Saipalle 3-2. No joo. Häviää niin tärkeimmät pelit, mistä pitäisi ottaa voitot. Ja... Hävisi Sille, hävisi KKlle. Näin. Niin. Eihän tossa niinku... Ei mitään järkeä. Ei. No, eikä mä toi liikaa nyt ole taputettu, mutta hypätäpä, anteeksi jos tässä vähän niinku meidän omia aikoja, mutta hypätä SHL pariin. SHL. Katsoo tätä sarjataulukkoa, niin... Otappa melkein jos päässyt jo sinne asti. Mutta SHL, niin kuka siellä tällä hetkellä johtaa? Färjestad BK ja viimeinen Oskarshamn IK, joka pelasi viime kaudella. Ne ei ollut edes säädipelejä, ne oli niinku pääsi suoraan jatkoon. Ne on tällä hetkellä viimeisiä. Luulee on tällä hetkellä, miten toi menee toissa, onko siinä niinku säädipelejärit vai miten toi menee toi sarjajärit? On. SHL 4. värierät, Luula ja Leksand, Örebro, Rögle on siinä. Siellä on Frölunda painaa 3. Niin, sitten kestosuosikki. Putoamispeleissä KV Skyttiet ja Oskarshamn. Joo, Mälämookin siinä ihan kiinni. Mäpä katsotaan Allsvenskanin Ruotsin kakkossarjan tilannetta, niin täältä olisi niinku... Täältä on Brynäs ja AIK todennäköisesti jompikumpi tulossa Oskarshamnia vastaan. Siellä on Brynäs on vissiin tulossa ja sitten AIK on tulossa siellä on kanadalainen Rattie T on sillä on tällä hetkellä niin sillä on noin piste per pelitahtia. Ja kausi on kuitenkin jo todella pitkällä. Tää alkaa kuulostaa NHL-tasolta. On kuulostaa. Niin. Aika lailla joo. Ja siellä painaa muuten top 10 CHL, niin siellä painaa Janne Kuokkanen Määränössä. 33 pistettä. Otetaan SHL:stä Luulajan tähän esiin. Että onhan toi niinku... No, on toi aika kova jengi. Siellä on nimekkäitä herroja. On Juhani Tyrveen. Sehän se vasta nimekäs on. Ja sitten pappa Jack Connolly. Pelannut helvetin 50 vuotta SHL. Suomalaisiakin siellä pari on. Tyrväinen ja Laaksonen. Niku Peterikin on. Kuka? Arttu Tuhkala. On varmaan asunut koko elämänsä Ruotsissa, kun ei ole koskaan kuullut jätkästä. No pelaa tällä hetkellä Luuloja U20, 15 ottelua 17 pistettä. Juu.